No niin, ei siinä kauan mennyt, kun edellinen video on tullut tuutista. Miettikää maanantai 3 videoa tänään ulos. Mestariliiga, Eurooppa-liiga ja illalla vielä Kanermanen video. Tällä kertaa otetaan tosiaan Eurooppa-liigan arvonnat käsittelyyn. Eurooppa-liigassa siis Eurooppa-liigan lohkon voittajat eivät ole tässä arvonnassa mukana, vaan tässä ovat nuo 8 joukkuetta, jotka tippui Mestariliigassa. Näette tuossa ylärivillä, eli Sporting, Barcelona, Sevilla, Ajax, Shakhtar Donetsk, Juventus, Leverkusen sekä Salzburg, sekä lohkoissa toiseksi sijoittuneet Rooma, Union Berlin, Stade Rennes, Nantes, Monaco, Midtjylland, PSV sekä Manu. Eli todella mielenkiintoisia pareja ollaan tulossa saamaan tässäkin kilpailussa mukaan. Ja nyt kun odotellaan tässä, että Viaplayn lähetys pääsee siihen malliin, että saadaan arvonta suoritettua, niin nähdään, että mitä pareja sieltä tulee. Mutta sanotaan, että ei mikään näistä Eurooppa-liigassa olevista joukkueista kyllä helpolla tule pääsee. Siellä on todella kovia vastustajia. Monia varmaan kiinnostaa, että kenet mä haluaisin Manulle vastaan. Oikeastaan mua ei ihan hirveästi kiinnosta. Jokainen joukkue niistä pitää voittaa kuitenkin matkalla tonne finaaliin asti. Leverkusenista meillä on hyviä muistoja Manun kanssa, niin ehkä Leverkusen voisi olla semmoinen. Jos nyt ajattelee, että semmoinen otteluruuhka on Manulle tulossa tuossa uuden vuoden tienoilla ja uuden vuoden jälkeen, että pääsisi vähän helpommalla. Mutta toisaalta Sporting olisi kyllä kans aika seksikäs Manulle vastustajana. Ronttu, Bruno Fernandes ja mitä kaikkea. Mut ihan just alkaa arvonta. Barcelona. No lähdettiin sitten sillä liikkeelle. Voitte lopettaa video sitten tämän jälkeen, että tuli vaan katsoa Barcelona-reaktiot. Barcelona. Viime vuonna ei riittänyt voittoon asti tässä skapassa, vaan Frankfurt vei. Ehkä siinä oli pientä pettymystä, kun joutui viime vuonna Eurooppa-liiga ehkä tänä vuonna vähän uudella ilmeellä taistelemaan. Se oli Manu. Se oli Manu. Ai että, saadaan ihana pari. Ihana pari. Oi. Mä tykkään. Jos tulee lähtö, niin mua ei ihan hirveästi sinällään haittaa. Ja jos tulee voitto, niin ai että, se on ihana. Ei haittaa. Tää on ihan kiva. Tää on kiva. Saadaan ihan unelmapelit. Helmikuulle. Buenos. Ihana pari. Sitten otetaan heti Juventus. Isot, oho. Jättiläiset pois. Pakko myöntää, että ei kyllä Barcelonallakaan arpa onnea ollenkaan. Jottais kuka sieltä tulee Juveen vastaan. Nantes. Mielenkiintoista. Kyllä varmaan ottaa Juventus ihan mielellään Nantesin vastaan itselleen. Seuraava oliko Sevilla. Ei, Sporting. Midtjylland. Olisi kyllä kiva. Voisi lähteä vaikka kattoon, jos tulisi Tanska tohon. No okei, se tuli. Aika hyvä veikkaus. Sporting Midtjylland. Shakhtar. Mielenkiintoinen. Ei ole Shakhtarikaan, sieltä voi kyllä pelaaja lähteä tammikuussa jonkin verran pois, että sieltä voi saada jopa ihan otollisen vastustajan kyllä joku. Rens. Kova. Sieltä Jeremy Doku. Ajax. Ei pysty pelaamaan PSV:tä vastaan, mutta Monaco, Union Berlin tai Rooma. Rooma olisi kyllä aika seksikäs tähän. Ajax Rooma. Olisi kyllä aika siisti. Union Berlin, se on sekin mielenkiintoinen, kyllä. Leverkusen. Rennes.
Rooma, Monaco vai PSV vastaan Lukas Radetski? Monaco. Sevilla-Roomakin olisi kyllä kiva. Sevilla-Roomakin olisi kyllä tosi kiva. Pistäis Sevilla toho. Salzburg toho. Kumpi tulee kummalle? PSV, joka oli Arsenalin lohkossa, vai Rooma, joka oli HJK:n lohkossa? Ei helppoja kumpikaan. PSV, eli Salzburg, Rooma. Vedetään näistäkin nyt pieni ennakointi. Lähdetään nyt Sevilla PSV:stä. Sevilla on ihan kauhea kauden alku. PSV:llä toimii kaikki. Xavi Simons muun muassa. Ihan uskomaton kaveri pyörittää siellä showtaan, mutta mä ehkä laitan PSV at the moment vähän korkeammalle, mutta ei kai Sevilla Eurooppa-liigan kokemuksia tosta parista jatkoon mene. Tosiaan tarkemmat ennustukset tulee sit joskus tammi-helmikuun vaihteessa, kun ollaan lähempänä. Mä en jaksa, sinne on niin pitkä matka, että en mä vielä niinku ennusta näitä pareja, mutta tämmönen alku pöhinä. Salzburg-Rooma, Salzburg ei ole kenellekään helppo koskaan. Rooma, Murinho Rooma. Vaikeuksien kautta monia matseja, mutta kyllä mä silti Rooman laitan tosta pikkusen ennakkosuosikkina. Juventus Nantes, Juventuksella aikaa laittaa homma kuntoon ja kasaan, joten Juventus Nantesia vastaan jatko. Shakhtar Donetsk, Rennes, mielenkiintoinen pari, varsinkin jos Shakhtar Donetsk menettää pelaajia nyt tammikuussa, niitä on varmaan vaikea seuran saada pidettyä tiettyjä pelaajia joukkueessa, jos ostajia tulee. Niin mä laitan jopa ehkä ranskalaiset hieman korkeille tässä parissa. Mutta kuten sanottu, niin helmikuun on pitkä aika. Jos Shakhtar ei myy ketään pelaajia, niin sit kyllä lähtee ennakkosuosikkina Shakhtar. Ajax, Union Berlin, tosi mielenkiintoinen pari. Union Berlin ekaa kertaa UEFA-peleissä jatkossa ylipäätänsä. Ja toisena tällä hetkellä Bundesliigassa johti pitkään, nyt Bayern meni ohi. Ajax. Kestomenestyjä. Tosi vaikea. Annetaan Ajaxille kuitenkin. Kokemus puhuu kuitenkin sitten loppuviime. Leverkusen, Monaco. Toivotaan Radetskia jatkoon pidemmälle. Ja nyt on alkanut vähän Leverkusenin pelikin toimimaan Xabi Alonson alaisuudessa, joten mä heidän heidät Monaco yläpuolelle. Sporting Midtjylland. Kyllä Sporting tässä ennakkosuosikkina lähtee. Mielenkiintoista nähdä, miten Midtjylland laittaa kampoihin. Ja sitten tämä ehkä ylivoimaisesti mielenkiintoisin matsi näistä. Barcelona Manu, kuten sanoin alkukaudella ja kuten sanoin edelleenkin, Manulla on helpompi reitti. Mestareiden liigaa voittaa Eurooppa-liigaa ja on edelleenkin sitä mieltä kuin Valioliigan kautta. Manun peli ei todellakaan ole vielä jiirissä. Jos Manulle tulee tästä lähtö, niin saapahan keskittyä sitä ainakin Valioliigaa. Jos voitto tulee, niin se on aika makoisa voitto. Barcelona taas ehkä painaa viimevuotinen. Ehkä ei Barcelona ollut viime vuonna ihan. Se oli ehkä vähän shokki, että he tippuvat Mestarien liigasta. Ja heitä ei ehkä kinostellut. Ehkä vähän semmoista. Ja heidät vähän yllätettiin housut kintuissa viime kaudella Eurooppa-liigassa. Mä veikkaan, että Barcelona tulee ihan eri asenteella tämän vuoden Mestarien liigaa. Katsotaan, miten heillä pysyy joukkue kasassa ja kuinka hyvin, mutta kyllä mä tällä hetkellä tässä formissa laittaisin Barcelonan ennakkosuosikiksi tässä parissa. Ja aika selkeiksikin ennakkosuosikiksi. Manulla ei kovin hyvää saldoa espanjalaisia seuroja vastaan ole, kuten taas Barcelonalla aikamoinen historia englantilaisia seuroja vastaan. Joten Barcelona lähtee tähän ottelupari ehdottomasti ennakkosuosikkina, mutta sehän meille passaa. Antaa tulla. Ainakin saadaan Varssi-podcastiin hyvää pöhinää, saatana. Eurooppa-liiga-podcast nähtävästi nykyään. Tänään vielä illalla tosiaan Kade Hermoden jakso tulossa. Moro!